Missä se nyt oikein on? Pitäisikö näihin joskus kirjoittaa, että mitä missäkin oikein on? No miten sä nyt nukahdit kesken niin jännän matsin? No oli muuta mielessään siinä. Et vaan osoittanut taas liikaa sitä urheilujuomaa. No en tällä kertaa. Mistä mulle tulikin mieleen tuota, Seppo, ei sulla sattunut olemaan pientä näkäräistä turua jälkeen? On. Mulla on 3 vartin viskipullo tuolla työkalulaatikossa. Mähän en saisi kyllä ottaa, mutta... Täytyy varmaan kokeilla jokaista kasettia, jos se kerran tässä kasassa on. Joo, niin varmaan. Eihän tässä ole kuin puoli pulloa. Kuka lie napannut? Haihtuuhan se tommonen aine. Haihtuu. Jaaha, no johan mä vähän ajattelinkin, että tätähän se matsin kattominen on. No, pikkunaukut vaan. Kyllä tästä riittää teille. Mitä te katotte? En mä tiedä. Mistä tämmönen on tänne tullut?